No niin, kuten kuvasta näkyy, niin taas ollaan käyty 5 tähden leffa divarissa. Ja tässä ohjelmassa minä tuttuun tapaan esittelen teidän kuumimmat 5 tähden videodivarin videovinkit. Elikkä mitä löytyi tällä kertaa ja mitkä ovat Suomen kuumimmat uutuudet videorintamalta. Eli tervetuloa 5 tähden elokuvadivarin videovinkit ohjelmaan. Moro! Morjes! Noniin! Aha, jaha. Sieltä tulee. Sieltä tulee. Blu-rayna sekä DVD. Okei. Eli Crime Busters ja Even Angel. Joo. Ja Double Trouble. Täällähän nää on suomeksi. Tää oli se Turpiva ja Onnea ja sit oli Turpiva ja Tupla. Joo. Nää oivallisia nää suomennukset näissä. Joo. Jaha, se olisi VHS-osastolla sitten taas ollaan. Nyt jos ei VHS napostele, niin kannattaa hypätä tuohon kohtaan, mikä tässä ruudulla lukee sitten, koska tässä voi mennä hetki. Kyllä mä yleensä katon kuitenkin nämä VHS:t ja näytän teille, koska yleisessä on vielä paljon semmosia tyyppejä, jotka tykkäävät VHS. Nauhoista, niin kyllä se pitää näyttää sitten sekin osasto, eikös juu? Joo. Kyllä se on hienoa, että vielä on liikkeitä, jotka VHS-ääkin välittää sitten. Eikö vaan? Siinä on kaikkea myyntikasetta ja sitten on vähän tätä vuokrahommaa siinä. Joo. Kyllä. Cape Fear. Jos ihmettelee, että mistä toi melu kuuluu, niin tuuletin pauhaa tossa saakeli korvaa vielä. Mikäs tää? Angelika. The Dead, VHS ja Paholaisarmeija, Imperial Entertainment ja näin poispäin. Näitähän voi sitten aina kysellä myös puhelimitse. Näin mulle on sanottu. Täällä on varmaan myyntikasettia. Näitä on niin pirusti, ettei ei jaksa katsoa. Saa tulla itse kattoon sitten. Sit nää on kans noita myyntikasetteja kaikki tästä edespäin tonne. Hirveä määrä vilimejä. Tää on semmonen filmi, mikä ehkä mua kiinnostais, vaikka mä en nyt rallifilmeistä yleensä kiinnosta, mutta tässä muistaakseni oli Oliver Onionsin musiikit. Se on joku kooste, niin varmaan ihan paskaa muuta. Täällä on käytävässä kanssa näitä hirveä määrä myynti VHS. Näitä mä en nyt tainnut aikaisemmin kuvatakaan, mutta näitä kannattaa tulla penkoon, jos ei ole kalliita kyllä. 50% miinus aina. Ja mitäs vaikka Titanic? Eurolla lähtis Titanic. Juu. Kyllä mä oon joskus tehnyt ihan hyviä löytöjä tästä pinkasta kyllä. Joo. Sitten tässä oli ulkomaisia. Joo, mitä löytyi? Bride of Chuck ja Burning. Mulla joskus oli tää Burning. Tää oli ihan eka unrated-versio. Tää oli kova juttu siihen aikaan, kyllä. Silver of the Vampire, Jean Rollin. Sitten tässä on tätä aasialaisosastoa, kyllä. Mä en nyt näitä alkaa sen kummemmin käymään läpi.
Tuttuun tapaan viiden tähden leffadivarista minä katson aina ensimmäiseksi VHS-hyllyn. Ja katsotaanpas nyt sitten, mitä sieltä lähti tällä kertaa mukaan. Jees. Joo, eli tämmöstä videotreidiä tuli mukaan, niin ensinnäkin Kasvottomat vakoojat, Sidney Poitier, Richard Bradford, River Phoenix ja Richard Lynch, Richard Lynch, mahtava näyttelijä, luonne näyttelijä, K14-filmi, tämmönen joku Little Nikita, en mä tiedä, mä en oo ikinä nähnytkään tämmöstä, ei nyt järin mielenkiintoiselta filmiltä kyllä tää näytä, ja siis mun mielestä Videotrade ei kyllä oo mikään mielenkiintoisin julkaisija, mutta Richard Lynch, niin hei, onhan se pakko olla kyllä jo. Minehän siitä senkin epäharvinainen filmi pois tieltä ja anna tilaa Little Nikitalle, mikä se oli se, Kasvottomat vakuet, vakoilutrilleri, no en mä tiedä, joo, varmaan tosi hyvä. Sitten on hei, Videotradeia, KKK, Liekehtivät ristit, elikkäs joku Ku Klux Klan homma, Cross of Fire, vuolta 89. Ja tässä näyttelee toi John Hurt, Mel Harris, David Morse ja George Zunza, elikkäs tää äijä, mikä oli David Instinctissä, ei vaan Basic Instinctissä, se joka sai hississä sai jääpiikkiä. Joku Paul Wendkos on ohjannut tää, ja tääkin näyttää kyllä aika tylsälle vilmille, mutta on siinä sentään Lloyd Bridges sitten. Joo, saas nähdä mistä se on kotoisin sitten. Sitten on vähän kiinnostavampi Pyhä Kosto, John Schneider. Mutta tässä näyttelee myös Ned Beatty, George Kennedy, eli Ed tosta miesialaston aseesta Apollonia. Kuka tää on, joku kreikkalainen jumalatar kyllä. Ja Japhet Kotto ja James Coltan. Mutta se, mikä tän tekee niin kun mulle kiinnostavaksi, on se, että tän on ohjannut henkilö nimeltä Peter Maris. Elikkäs tää, mikä on ohjannut jotain tämmösiä exploitaatiofilmejä. Ensimmäisenä nimenä tulee mieleen Delirium, mikä oli Suomessa VTC-videon julkaisema ja pahasti saksima. Mutta joo, who knows, en tiedä. En tiedä, mistä tässä on oikeastaan kysymys. Jotain pappeja ja jotain hämäräperäistä puuhaa muutenkin. Tahrittu tunnus, joo, videotreidiä. Ja tää muuten ei ollut videotreidiä, tää oli joku, tää oli näitä, joo, LM Media. Se on kans yksi semmonen roskajulkaisija, mikä on täyttä paska. LM Media, nää kaikki muuten oli 15 euroa kappale, mutta se on se niinku se, tiiäksä, rahalla ostohinta, tai siis siellä on niinku nimellinen hinta, siis ainahan siellä käytännössä aina on miinus 50% VHSistä. Ja mä vien kauheasti kaikkea niin kuin sinne vaihtoon, niin mä yleensä otan sieltä kirjalta sitten näitä, että en nyt sentään 15 euroa rahassa maksanut. Broken Badge on tämmönen elokuva, ja siinä näyttelee Claude Atkins, Steve Lawrence ja Dennis Dugan. Stacy oli poliisivoimien kovin ja tehokkain kyttä, häikeilemätön, mutta oikeudenmukainen graniittijärkälä. Joo, mutta yhtäkkiä jokin meni vikaan, yhtäkkiä hän huomasi olevansa suljettuna San Quentinin muurien sisällä yhdessä murhaajien ja roistojen kanssa. Nonne, kyttä joutuu vankina. Hän oli kaikkien vihama kyttä San Quentinin kalterinen takana paikassa, josta ei ollut paluuta. En tiedä tästäkään mitään kyllä. Jep. Sitten vielä videotrade ja Police in Action. Vittu, olikohan mulla tämä? Mä en muista. Mä vaan otin, mutta niin en mä tiedä. Ei näytä, tää on varmaan joku TV-filmi vissi. Karen Black näyttelee tässä ja kyllä tää on Leho Katsin on ohjannut ja sitten Associated with Columbia Pictures Television. Ei mitään TV-filmiä. Niin kuin, joo, mä tiedän, että joku TV-filmeistä on hyviä, mutta tähän aikaan mun mielestä niin kuin se oli vähän semmoista aikaa, että niin kuin, ei oikeastaan niin kuin yleensä nähnyt mitään mielenkiintoista TV-elokuvista, mutta tässä nyt on kuitenkin Police in Action. Ja mahdollisesti tää saattaa olla joku TV-sarjankin pilottijakso, mutta menkö se nyt sitten jo. Ja mitäs täällä vielä? Midnight Warrior. Nyt kuulostaa rajummalta kyllä. Midnight Warrior, Nick Branca on uutisreportti, joka on ehdoton seikkailija ja jatkuvasti etsimässä uusia haasteita. Nick on lähellä saada syrmänsä edestä tunnettua poliitikkoa vastaan tehdystä attentaatissa. Edessä on tapahtumasarja, jonka hän joutuu väkisin mukaan. Joo.
Josep Merhi. Ui, ui, ui. Olisiko tää sitten Richard Pepin ja Josep Merhi tuo? Kyllä, kyllä. Ei, eli PM Entertainment. Keskiön soturi lukee tässä. Ja täytyy kyllä tarkastaa, että onkohan tää pahasti saksittu, koska monesti nää... Mä en tiedä, millähän vuodelta tää kasetti on, en mä tiedä, mutta saattaa todennäköisesti olla hyvin suuri mahdollisuus, että PM Entertainment on joutunut videotreidin sensuurin hampaisiin, mutta mene ja tiedä. Ei näytä kyllä ketään tuttuja näyttelijöitä olevan, mutta Josep Merhi ja tuottajana Richard Pepin, niin siinä ei voi kyllä niin kuin mennä mitenkään, ei mitenkään vikaan kyllä, sanon minä. Vielä pari VHS. Mikki lukee tossa, en tiedä. Tää on joku Mikki-niminen henkilö vissiin omistanut tämän Videotrade-elokuvan nimeltä Tappavaa seuraa. The Care of Time. Ui ui, Christopher Lee näyttelee. Tässä näyttelee Michael Brandon ja Christopher Lee. Ui ui ui, ja John Davies, kuka hän ikinä onkaan, on ohjannut tämä elokuva. Robert Holidayn elävä agenttina on ohi, mutta eräänä päivänä hänen rauhallinen elämänsä jälkyy kuin pommipaketin kautta. Joku hyvin itsepäinen henkilö haluaa hänen tuomittavan kansainvälisen terrorismista kertovan kirjan. Joo. Okei, se on jotain attentaattia tällä, mutta Christopher Lee on aina Christopher Lee, kyllä. Ui ui. Sitten vielä yksi VHS, tää ei olekaan videotradia, vaan tää on Kamras Vilmigruppi, eli Ben Kamrasin tuotanto. Ja kukas tää faija oli, en mä muista. Mutta niinku anyway, Murhaaja Tar. Nää on sikäli Ben Kamras Film Group on sikäli mielenkiintoinen julkaisija, että ne on monta tosi mielenkiintoista filmiä julkaissu. Esimerkiksi Surfnatsien on kuoltava, Tappaja kondomi, Naara soturi ja sitten mikäs se oli se yksi, T-Force taisi olla niitten julkaisemaa kans. Mitä kaikkea? Niin kuin siis monta hyvää, Bad Boy Bobia ja semmoista, että niin kuin ne on semmoinen julkaisija, mikä on ottanut kyllä niin kuin ehkä vähän erilaisempaa kamaa ohjelmistoonsa, tosi marginaalinen julkaisu, mutta anyway. Tämä vangitsema tarina ympäröi Amerikan ensimmäistä naispuolista sarjamurhaajana Aileen Wuornosta. Elokuva tarkastelee hänen synkkää menneisyyttä ja paljastaa pimeimmät saat. Kuka olisi koskaan uskonut tämän haavoittuvan naisen kykymään niin raakoihin kylmäverisiin murhiin? Mitä Wuornos teki? Kummasi kaikkien järjen, rikkoi kaikki lait. Tämä on hänen tarinansa. Joo, Murhaaja Tar. En tiedä tästä Vilmistä mitään, eikä tekijät sano mulle yhteen miten. Jep. Mutta mitäpä muuta siellä sitten oli kuin VHS:iä, niin sehän me tsekataan seuraavaksi. Uncle Buck. Tää on se uusi boksi. No niin, siitä tässä ei ole sitä kirjaa, mutta se on muuten varmaan samalla. No niin, tämmönen pussukka sieltä lähti messiin ja tässä on kaikkea. Ensinnäkin uutuuksia, suomalaisia uutuuksia. No, sillain parin kuukauden sisältä sitten. Mä en muista, koska viimeksi mä tein tämmösen. Kyllä sitä varmasti pari kuukautta on edellisestä Viiden tähden leffa videodivari vinkit, joten eiköhän mennä. Kummallinen ja yllättävä julkaisu, hieno positiivinen yllätys, The Whip and the Body, Mario Baavan filmi, julkaistu Nonstop Median kautta, skandinaavinen levy, löytyy tämmönen tää on, joo, niin kuin sanottu, niin Christopher Lee tätä Eurohorror-osastoa, ja olikohan tää oli vissiin Arrow-videon Blu-rayna julkaistu, mutta niin kuin tosi yllättävä julkaisu, suomalaisena julkaisuna. Luetaan tästä. Kun aatelinen, mutta sadistinen Kurt Menif palaa kotilinnaansa oltuaan poissa useita vuosia, hän saa huomata veljensä olevansa naimissa Kurtin suuren rakkauden kanssa. Veljen selvittyyn seurauksessa yksi veljeyksistä kuolee, mutta palaa kuolleista kostamaan. The Whip and the Body on psykologinen painajainen, jonka ohjaajana on koko kielgenren luoja Mario Bava. Nonni, tää on vuodelta, onks tää 63, eli siis niinku...
En nyt ihan äkkiä olisi odottanut tämmöistä julkaisua näkeväni Suomessa, joten avataanpas tää sitten. The Whip and the Buddy, Christopher Lee. Christopher Lee. Jees, siinä meillä on skandinaaminen levy. Kyllä, tämä tulee menemään hyllyyn. Se on aivan saletti kyllä. Joo. Dalila Lavi ja Toni Kendall näyttelee Christopher Leen kanssa. Enkä muuten ole kyllä nähnyt, että tämä on ehdottomasti mielenkiintoinen leffa kyllä, mikä pitää katsoa. Ja siis tämän kevään aikana julkaistu kyllä toi, että uutuuksia on. Sitten tämä nyt ei varsinainen ole uutuus, mutta tämä mä ihan otin itselleni, koska haluan nähdä Airport. Joo, Airport, sinne näyttelee Josh Kennedy. Ja niin mä oon nähnyt vissiin kaikki nämä kolme muuta Airport-elokuvaa, eli näitähän on tehty 4 elokuvaa. Ja tää oli se alkuperäinen Kiitorata. Ja se oli se Concorde, se oli helvetin hauska filmi, mutta tää mikä viimeksi katoin, se oli se Bermuda, kaappaus Bermudan kolviessa. Se ei ole kyllä kauhean hauska, mutta... Mutta joo, täytyy tämä alkuperäinen Kiitoratakin katsoa ja avataan sitten tästä nämä muovivrapperit. Ja tässä muuten näyttelee vissiin Burt Lancaster. Burt Lancaster ja... Oliks tässä George Kennedy? On tässä George Kennedy. Burt Lancaster ja George Kennedy samassa elokuvassa. Ei voi olla huono. Ja tuttuun tyyliin tää on Universalin skandilevy sitten kyseessä. Joo, mä tiedän, tää on aikaa sitten julkaistu, mutta nyt mä vasta sitten hommasin se hyllyyni sitten, että kun haluan oikeesti vilpittömästi katsella sitä. Ja sitten tässä oli mitäs, Stallones tiistai jatkuu, älkää kertoko tää, mä ostin Andresille lahjaksi, koska Apassi teki justiin Stallones tiistai, että niin mä annan tämän siinä live-lähetyksessä sille lahjaksi, koska tämähän miehen kokoelmasta puuttui ja hän niin paljon rakasti tätä elokuvaa, joten se on pakko saada kyllä Blu-rayna sitten oikein hyllyyn sitten, koska niin kuin, kyseessä on varmasti sika hyvä filmi vai mitä. Mutta hei, takaisin uutuuksiin, elikäs kenties kovin kotimainen julkaisu Blu-raylla minun mielestäni on Irreversible. Joo, ehkä vähän suolainen hinta, 29 euroa on tässä Irreversiblessä, mutta avataas nyt ja katsotaan mistä tässä on kyse. Eli tässähän on teatteriversio ja niin sanottu straight cut. Eli tää ei ole mikään heteroversio, vaan tää on nimenomaan versio, missä tää elokuvan tapahtumat on leikattu niin kuin oikeaan järjestykseen, koska kaikkihan tietää, jotka on nähnyt Irreversiblen, että tää filmi menee vähän niin kuin takaperin sitten eli alkaa niin kuin sitä lopusta ja sitten menee siihen alkua kohti. Ihan mielenkiintoinen varmasti on katsella tää straight cut. Enpä tiedä, jos jopa vaikka katsoisin straight cutin, mutta siis tää on ilman muuta jää hyllyyn. Ja mä tiedän, tästähän on julkaistu se varmasti parempi versio, se Powerhouse Indicator, se Blu-ray-boksi, mutta sitä nyt mulla ei ole, joten mä nyt ajattelin, että mä varmaan supporttaan suomalaista vendoria ja otan tämän sitten hylly. Tässä lukee Documented The Irreversible Odyssey, jossa muun muassa Kaspar Noen, Monica Bellucci ja Millicent Castle muistelevat elokuvan tekemistä 41 minuuttia ja tekstitetty suomeksi. Arvostan. Elokuvateatterin versiossa ohjaajan kommenttiraita 2003 tekstitetty vain englanniksi, mutta kuitenkin. Ja poistettuja kohtauksia, eli siis niin kuin extroiltaan tämä on varmaan ihan yhtä hyvä julkaisu kuin se Powerhousein. Paitsi, no tietenkään tässä ei välttämättä ole mitään booklettia, mikä siinä varmaankin on, mutta hei, en mä tiedä, jos siinä on enemmän jotain extroja, niin ilmoittakaa ihmeessä, koska niin kuin mä en oikeasti tiedä. Mä luulen vaan. Sitten, joo, meillä on täällä mainos, koska täällähän meillä on Texas Chainsaw Massacre ja Henry Lee Lucas, johon me palaamme ehkä pikaa suurin piirtein 20 sekunnin kuluttuessa, mutta juu, tästä on varmasti, voin tehdä jonkun arvostelunkin tyngän tästä Irreversiblestä, koska kyseessähän on sangen nihilistinen elokuva kyllä. Joo. Uutuksissa. Ja niin, no niin, mähän puhuin Henrystä. No niin, vittu, samaan aikaan tullut maan kautta Night Vision. Onks tää muuten Night Visions? Tääkin oli joo, Night Visions julkaisu oli tämä. Tämä, unohdin sen äsken sanoa, mutta tässähän meillä on taas siis tosi yllättävä ja kova julkaisu siis. Niin kun, ja sama hinta 29, mutta niin kun, täytyy kyllä sanoa, että niin kun, siis se mikä näissä on tosi hyvä on se, että
nää tuntuu, nää ei oo mitään ihan täysin paskoja julkaisuja. Siis sellaista niinku karvalakkiversioita, mitä yleensä Suomeen tuodaan vaan, että ei oo mitään ekstroja vaan filmit. Ja siis niinku näin marginaalinen filmi, niin pelkästään sen takia pitää supportata. Uusi 4K-skannaus ja 4 tuntia video-ekstroja. Mä en vähän epäile, tää on... Voi jumalauta. Saakeli, tää käy päälle täältä Henrylle ja Lukas. Mä vähän epäilen, kun siis tää on niinku yhdellä Blu-ray-levyllä, niin jos tässä on 2 leffa... Ah niin, siis unohdin sanoa, että tässä on vittu 2 leffa. Henry, Portrait of the Serial Killer 2, Mask of Sanity. Varmasti monikaan siellä kotikatsomoissa ei ole nähnyt tota Mask of Sanity, mutta minäpä oon. Näin sen vielä elokuvissa. Se taisi olla niitä harvoja Tampereen Night Visions-näytöksiä silloin joskus way back in the day, kun niitä näytettiin Tampereella. Niin kävin kattoon ton. En kyllä muista sitä hevon helvettiä, mutta nyt se pitää katsoa sitten kyllä. Mutta joo, siis jos et ole nähnyt Henry Lee Lucasia, niin hei, nyt pitää kyllä niin kuin korjata se tilanne. Tästähän oli se Future-filmin DVD, se oli ihan ekoja noita K18 DVDtä, muistaakseni mitä julkaistiin Suomessa. Mulla varmaan jossain tuo onkin se, mutta siis siinä on ihan sikapaska kuva. Ja mä todella toivon, että tää uusi 4K-skannaus sitten niin kuin parantaa kuvanlaatua huikeasti siihen. Ja tähänkin varmaan palataan sitten jossain vaiheessa. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, 4 tuntia ekstroja, muun muassa In Defense of Henry, Appreciation, 21 minuuttia, Henry versus the MPAA, Visual History, okei, mielenkiintoinen, Henry at the BPFC, 20 minuuttia, eli siis niin kuin sensuurihistoria, siis mikä olisi enempää kiinnostavampaa kuin sensuurihistoria, niin joo, tässä on kaikkea, Making of Henry, 53 minuuttia, Conversation ohjaajan kanssa 28 minuuttia, John McNaughton poistettuja kohtauksia 21 minuuttia, poistettuja kohtauksia Henry Portrait elokuvasta 29 minuuttia ja Making of Henry 2 14 minuuttia. Molemmissa elokuvissa on ohjaajan kommentit, että niin huikee julkaisu, että niin kuin, periaatteessa kun alkaa ajattelemaan, niin 29 € ei ole kamalan kova hinta kyllä tämmöisestä mestariteosjulkaisusta kyllä. Kuinka ollakaan, Suomessa julkaistiin myös tämä tämmönen helkkupallero kuin Usva, Jon Carpenteri, kyllä, Puuseppä Jone, niin tota, mä arvostan sitten, tää on Future-filmin julkaisu, mutta niin kuin nykyään niin harvoin enää näkee, tiedätkö, niin kuin, siis suomenkielisillä kansilla Blu-rayta, pelkästään sen takia tää on ihan hyllykama. Ja tässä on hirveä määrä ekstroja, tässä on audiokommentary, kaksikin audiokommentaryä. Ja sitten tota, no niin, intro, storyboard to film, Tales from the Mist, Making of Fog, Retribution. Kyllä, siis 45 minuuttien dokumentti, siis niinku tosi paljon ekstroja, varmaan 2 tuntia ekstroja. Ja helkkari, hyvä leffa ja sika tunnelmainen filmi. Ja, ehkä vähän vähemmän tunnettu Carpenterin klassikko, yleensähän The Thing ja Escape from New York ja Halloween vie sen niin kuin se kaikkein suurimman kunnian, mutta tota no, niin kyllä mun mielestä Usva on oikein miellyttävä filmi. Ja mikä parahi vitsi, jopa Blu-ray-levyssä on suomen kielen labeli, joten nyt Mars-ostoksille 19 € näkyy olevan tossa hinta. Niin, mutta niin kuin siinä olisi tota Usvaa sitten. Ja tää yhdessä Escape from New Yorkin kanssa, mikä tuli just alkuvuodesta Future-filmiltä, niin kyllä siinä on... Kun sen hommaa ja ton, niin, ja sitten tuleva 4K-julkaisu tosta The Thingistä, niin siinä alkaa olla jo aika hyvää Carpenter-meininkiä sitten kyllä. Niin ja Halloweenistähän muuten tulee Shout Factorilta tulee 4K. Halloween 1, 2, 3, 4, 5, niin tulee Shout Factorilta 4K-julkaisuna tota Halloweenin aikaan. Että siinä on kyllä pirusti Halloweenia tulossa kyllä, niin Halloweenia up the ass niin sanotusti. Sitten vielä 2 suomalaista julkaisua. Mitäs? Total Recall. Unohda ja kuole. Tää on Future-filmin levy, kyllä. Ja täällä on suomenkieliset kannet jälleen kerran. Ja siis niinku, tämä varmasti pitäisi hyllyssä. Mutta mulla nyt on se toi 4K-julkaisu tuolta Canal Plus Studio-kanalilta. Niin en mä taida kyllä tätä. Vaikka onkin siis paljon ekstroja. Täällä on varmaan saman verran. Samat ekstra kuin tossa siinä Canal Plussa. Studiokanaalin julkaisussa audiokommentaria on Dreamers Within Dream, Developing Total Recall, Featured the Total Access, siis nämä kaikki samat on varmaan siinä, mutta tämä nyt ei tietenkään ole 4K-levy, mutta siis Arnoldin parhaita filmejä kyllä niin kuin helposti jos tota noin, niin
pitäisi niitä listata, niin tämä kyllä niin kuin Total Recall on siellä ihan kärkipäätä, niin kuin ehdottomasti parhaita. No mä kyllä pitäisin tätä vielä 80-luvun filmiinä, niin kuin siis oikeasti tämä on niin kasarimainen, mutta tämähän julkaistiin vuonna 90 sitten, mutta selvästi tätä on enemmän tehty 80-luvun puolella kuin sitten taas 90-luvulla, mutta niin kuin ilman muuta niin kuin Verhoevin parhaita ja Schwarzeneggerin parhaita, niin hei, come on. Se on no-brainer, pitäisikö se katsoa. Mutta sitten hei, uusi julkaisu, Juman kautta, Night Visions julkaisu. Joo, hyllystä hain tämän, mikä mulla on hyllyssä, niin kyllä nämä kuule on ihan samanlaisia. Kannet on täysin identtiset, näkyy oleva, että tämä on vaan niinku reissue, tämä uusi sitten. Että tämähän on pitkään ollut tosi harvinainen tämä suomalainen Blu-ray tästä filmistä, ja tää muuten on kahden levyn julkaisu, jos ette sitä tiennyt. Mä oletan, että täällä on kans kaksi levyä mukana. Siis tosi helkkari hyvä julkaisu, että niin kun, ei ihmekä, että tää meni äkkiä myytiin loppuun tää Texasi sitten, että oli pakko tehdä uusi julkaisu, että niin kun, piru hyvä filmi. Tää nyt ei varmasti mitään esittelyä kaipaa. Kaikki on nähnyt Texas Chainsaw Massacre. Ja jos et on nähnyt, niin kaikki varmasti tietää sen nimeltä. Texasin moottorisahamurhaaja, ihan varmasti. Mutta niin kuin siis ilman muuta, niin kuin, okei, 29,90, sekin on vähän kallista, mutta niin kuin nämä nykyään taitaa olla sitten kaikki nämä vähän niin kuin paremmat julkaistut. Mutta niin kuin, come on, jos sä alat ulkomailta tilaan Texas Chainsaw Massacre, niin ellei se ole joku ihan halpa versio, niin kyllä varmaan sen verran pitää varmaan pikkuhiljaa maksaa, varsinkin nykyään. Tullisaarto nyt on vihdoinkin sitten niin kuin alkanut kunnolla, niin näin se on. Mutta tue suomalaista hommaa tästä uutuusfilmejä, mä suosittelen niitä. Nämä kaikki uutuusfilmit löytyy kyllä viiden tähden leffa-aitasta aivan varmasti, että siellä varmasti Kaitsu auttaa, kun menette kyselemään uusimpia filmejä, mitä Vilho esitteli viiden tähden videovinkit ohjelmassa. Joo. No, on jo. No, mitä se poistetaan? Haetaan sen museoinen kirjallis. Ja siinä me näimme vähän importtiosaston antimia, ja nyt tässä katsotaan sitten, mitä meitsille tuli importtiosastolta haaviin, ja kenties se on vähän spoilattu tuossa nimessä, mutta niin kuin mä hommasin sieltä nytten esiteltäväksi kyllä vähän Jampe, eli Jean-Claude Van Damme -filmejä, yes sir, Jean-Claude Van Damme, oi, Nowhere to Run. Siinä olisi eka Jean-Claude Van Damme, ja näähän on 88 Filmsin näitä leffoja. Nämä on kaikki limited edition, ne on numeroitu. Ja näitä on kuulemma muutamia, jokaista kappaletta on tuolla. Näähän on siis loppumyyty tuolla vissiin 88 Filmsin kaupassa, ainakin osa näistä. Niin niitä saa sitten vielä jonkun aikaa sitten tuolta niin kuin filmiaitassa. Ja tässä on muuten hienot sliparit, ja täytyy muuten sanoa, että mä en ole nähnyt vittu Nowhere to Runia kuin viimeksi silloin, kun tää oli elokuvissa. Niin kuin herra jestas. Oon hervanan kiinolassa aikanaan kattonut sitä. Ei tää mikään Van Dammen parhaimpia, vähän tämmönen ehkä
välityöolonen filmi, että eikö tää ollut tehty, oliko tää tehty Hard Targetin jälkeen tai jotain. No, niitä samoja aikoja suurin piirtein, mutta mä taidan tän kuulla pitää ihan hyllyssä, koska niinku, come on. Tätä mulla ei oo ollenkaan. Ja en oo pitkään aikaan nähnyt. Joo, meillä on ensinnäkin hieno tämmönen slipari cover. Näissä kaikissa Van Dammeissa on slipari cover. Ja niin kuin sanoin, se on numeroitu tossa. Ja sitten meillä on täällä todellakin Special Limited Edition Blu-ray. Ja täällä on näitä tämmösiä lobby cardseja. Näkyy oleva. Joo, sit mikä meillä on? Mitä? Niitä on juliste. Ai, Van Damme. Tämmönen minikokonen juliste. Oi että, tää ei voi enää paremmaksi mennä kyllä. Jampe! Oi. Tällä hetkellä en osaa elokuvaa sen paremmin kommentoida. Niin kuin sanottu, tästä on tosi paljon aikaa kun on nähnyt. Mutta aion sen katsella ja kenties sitten ehkä myöhemmin puhun siitä jotain. Ja eteenpäin sanon mummo hangessa, kyllä, Universal Soldier The Return, no joo. Tietysti tästä voidaan olla montaa mieltä tämän filmin hyvyydestä. Tätä mä en varmaan taida double dipata, kun tää löytyy jo kotimaisena Blu-rayna hyllystä. Ja mä kattelin se about, mitä, vuosi, pari sitten, vuoden parin sisällä. Ja ei tää nyt ehkä ihan niin paska ollut, mitä mä muistelin, mutta jos hyvää elokuvaa Universal Soldierin hengessä haluaa hakea, niin tää ei välttämättä ole sinun elokuvasi. Kannattaa ehkä katsoa se nelonen ja vitos Universal Soldierin mieluummin. Mutta siis kyllähän nyt varmaan kaikki näistä pitäisi olla Van Dammet hyllyssä, joten tämäkin on pakko hommattava. Tää muuten numero, mikä mulla on tässä Limited Edition, tää on 0669, niin aika alkupään numerointia sieltä sitten. Includes numbered slipcase, booklet notes, been there done that, fold out poster, optional English subtitles, audio commentary from game historian, game producer Audisol, ja with writer Chris Ling, audio commentary Dane Wayne ja Matt Burgett, making of feature it, Universal Workout feature it, looking back, moving forward documentary. Jos en nyt ihan väärin muista, niin ainakin osa näistä ekstroista taisi olla siellä suomalaisen levy. Mutta anyway, hieno sliparikoveri, hienosti kiiltää tämä. Ja niin kuin, joo, jos et ole nähnyt, niin varauksella ehkä suosittelisin sitten jo. Jampe, come on, Jampe, jai, jai, legionnaire, Fugitive from a killer, remote outpost, fight to the death. Joo, mä en edes ole varma, oon mä tän nähnyt. Muistaakseni tää oli vähän keskinkertainen, vähän tämmönen välityö taas. Ja oliks tää nyt 90-luvulta jostain sitten jo. Mutta siis tästäkin on miljoona vuotta, kun mä oon tän viimeksi nähnyt. Ja tässähän on Limited Edition numero 1338. Kautta 3000 sitten on nämä. Ja tässä on taas audiokommentaria on ja interviewia ja making of dokumentteria on kyllä tästä, että niinku, varmasti enemmän ekstroja kuin mitä aikaisemmin on ollut, että 88 Films on hoitanut tästäkin leffasta kyllä. Niin tosiaan harmi, että en osaa nyt kommentoida tätä elokuvan laatua sen tarkemmin, mutta niinku, joo. Onhan siinä Van Damme ja oliko tämä vuodelta 98. Ai, replikant Ringolam, oi, Ringolam, kovaa tavaraa. Eli Jampe joutuu vankilaan tässä. Eikö Jampe näytteli sarjamurhaajaa tässä, mistä tehdään sitten klooni. Eli tämähän oli Suomessa nimellä Tappajan kopio sitten tämä replikantti sitten jo. Tässä on booklettia löytyy sisältä löytyy ja julistetta taas ja feature length documentary. Okei, no niin, selvä. Avataas tää ja pidetään hyllyssä, koska mua kiinnostaa. Mä haluan nähdä, jos siellä on vaikka Ringo Lami haastattelu, että se jätkä kyllä osaa tehdä hyvää toimintaa, pirun kovaa, timantin kovaa toimintaa ja näyttäviä kohtauksia. Ja nyt kun kerta avasin, niin katsotaas minkälainen mini posteri sieltä löytyy. Jep, siellä on Ringolam. Yes. Eli tää on ilmeisesti uusi slipari coveri tää, mikä tässä oli.
Joo, sitten täällä on tää bukletti kyllä. Joo, tässä on vähän jo tuhdimpi paketti sit tää replikant. Ja siis suosittelen oikeesti Van Damme, siis parempaa Van Damme osastoa kyllä tää. Tämähän oli 2001 vuodelta. Ja aikanaan, kun näin tän, niin oli sieltä vau. Wow. Ja muistan, että tää oli varmaan niitä about ensimmäisiä K-18-elokuvia, mikä kun videolaki muuttui, niin jotenkin muistaisin, että tämä olisi ollut niiden joukossa. Niin silloin on tästäkin jo aikaa, kun olen nähnyt, mutta niin kuin aina, siis olen muutaman kerran nähnyt, ja mun mielestä tämä oli, joka kerralla on tuntunut kyllä hyvälle vilmille. Että tässä on vähän se science fiction-asetelmaa, kun tästä Van Dammesta tehdään kloonia. Täytyy kyllä sanoa, että mä en kyllä tiedä toista näyttelijää, joka olisi tehnyt enempää niin kuin tämmöisiä tuplarooleja kuin Van Damme. Hei, come on. Double Impact, se oli kaksoista tupladamme. Maximum Risk, se oli tupladamme. Sitten niin tässä se on tupladamme. Onko vielä joku muu, missä se olisi tupladamme? Mutta niin kuin, tämä mies tykkää kyllä niin kuin, tuplata itsensä kyllä moneksi. Että Van Dammesta on kyllä todellakin moneksi niin kuin, kirjaimellisesti. Ja en nyt yhtäkkiä muista, oliko muita. Sitten on jälleen kerran uusi Van Damme hongkongilais production, eli Van Damme Knock Off. Jos en väärin muista, tämä oli hirveän komediallinen elokuva kyllä. Tässä oli kyllä tosi vaivaanottavia kohtauksia, koska tässä näyttää Rob Schneider vittu tämän Van Dammen kanssa, niin Rob Schneider. Mutta tässä on audiokommentary by Action Cinema Experts Mike Leader ja Arle Venama ja Reversible Artwork ja Interview with Director Writer Steven D. Sousa, ei siis direktori, jokahan on siis Chui Hark on tässä kohtaa. Joo, tästäkin on hetki aikaa, kun on nähnyt tämän Van Damme Knockoffin, ja muistaakseni tässä oli kyllä aika kova otteisia toimintakohtauksia. Se piti sanoa, kyllä. Ja lisää ringolamia, sieltä löytyy Maximum Risk, ui Van Damme taas tupla roolissa, ja sen kanssa näyttelee Natasha Henstrick suoraan tuolta Beto-elokuvan kuvauksista, eli Species. Muistaakseni Natasha Henstrick, se oli se eka leffa toi Species, niin aika hyvin, että se on päässyt heti samana vuonna Maximum Riskiin Van Dammen kanssa, tai ainakin samoihin aikoihin sitten jo. Tää on tosi hyvä, siis niin kuin sikatiukkaa toimintaa kyllä, ja verisiä toimintaa. Ihmeiden aika ei ollut silloin ohi vuonna 96 tai 97, kun tää on videolle tullut Suomessa, nimittäin se oli yllättäen leikkaamaton, vaikka tää on kutakuinkin about yhtä väkivaltainen kuin mikään. No okei, ehkä Hard Target on ollut väkivaltaisempi leffa, mutta niin kuin ihan selvästi tämä oli semmoista kamaa, mikä olisi pitänyt kyllä elokuvatarkastamon leikata tämä Maximum Risk. Mutta jostain syystä he eivät sitten kajonneet tähän. Oikein hyvä actionfilmi, missä on paljon Hong Kong vaikutteita, ja niin kuin kuten sanottu, tämä on Ringo Lammin, kyllä ilman muuta, jos katselet elämässäsi yhden Van Damme-elokuvan, se ei välttämättä ole tää. Mutta jos katselet elämässä, sanotaan 5 Van Damme-elokuvaa, niin tää saattaisi olla kyllä hyvin yksi niistä. Ja sitten ai että Van Damme klassikko, minun yksi guilty pleasureista, vaikka siis ainahan voi sanoa, että varmaan kaikki Van Damme filmit on guilty pleasureja, mutta niinku tää on kyllä oikein guilteistä guiltein pleasure tää Double Teami. Mä en tiedä, siellä on paljon semmosia ihmisiä, jotka ei tästä tykkää, mutta tää on niin vittu, tää on ehkä over the topen elokuva varmaan, mitä on 90-luvulla tehty, ja se on paljon sanottu se juman kautta. Siis tää on Chui Harkin ohjaama, ja siis tää on niinku mielenvikaisin niinku toiminta science fiction thriller, koska siis Van Damme näyttelee sitä jotain superagenttia, mikä jahtaa tämmöstä terroristia, jota näyttelee Mickey Rourke. No Van Damme epäily onnistuu tehtävässä sitten ja haavoittuu, ja sit se herää tämmöltä mystiseltä Kolony-nimiseltä saarelta, jossa sitten noi kaikki tämmöiset entiset vakoojat sitten kerätään sinne, koska he ovat liian arvokkaita tapettavaksi. Ja kuinka ollakaan tää Billock kadonneen aarteen metsästä, eli Paul Freeman on kanssa siellä agenttina, ja no, tietysti Van Damme pakenee sieltä ja Paul Freeman lähetetään sen perään, mutta Van Damme pakenee ja ottaa avukseen Dennis Rodmanin, kansainvälisen asekauppia, joka pukeutuu hulvattomasti ja hänen hiustyylinsä vaihtelee eri kohtauksesta kohtaukseen. Ja
sitten nämä kaksi idioottia hylmöilee kyllä niin kuin koko elokuvan ajan, koko rahan edestä, järjettömän hullua toimintaa, niin kuin, siis niin kuin, juman kautta Colosseum räjähtää ja juman kautta Van Damme niin kuin suojautuu kokisautomaattien taakse ja siis mitä kaikkea niin kuin, Cybermonks ja kaikkea. Niin kuin mä tykkään siitä, kun Dennis Rodman tässä sanoo, se sanoo, että keitä nämä tyypit on? They're Cybermonks. Niin se meinaa revetä. Se niin kuin selvästi näkee, Cybermonks on tällään. Niin kuin, siis se on niin kuin just niin kuin purskahtavassa nauru. Joo, siis tää ei todellakaan ole mikään niin kuin, tiedätkö, kunnianosoitus neukkurealismille, vaan tämä on sitä itseään. Tämä on niin kuin roskatoimintaa isolla R:llä ja erittäin suositeltava tästä niin kuin 90-luvun Van Dammeista. Tämä on mun mielipide, mutta siis joku toinen saattaa ehkä sulle sanoa, että helvetinmoista paskaa toi Double T. Oi niin, mitähän täällä on ekstroja? No, Numbered Slipcase, mikä tässä nyt oli numero 2746. Booklet. Täällä on meillä booklet. Jep. Täällä on jotain production notes ja tämmöstä. Ja sitten tietysti tää mini poster. Yeah. Always a pleasure. Very pleasurable poster, yes. Mä en kyllä kauheasti ehkä välttämättä tästä julistetaiteesta tykkää. Just tämmönen vähän mitään sanota 90-luvun tuotanto, että tota no niin. Mutta joo, ei pidä valittaa, koska se on hyvä, että on alkuperäinen julistetaide, eikä lähtet keksimään pyörää uudestaan sitten. Mutta itse ekstroissa tässä ei kauheasti ole, että täällä on audio commentary by Audi Sorlie ja sportswriter Chris Ling. Joo, mutta se on niin kuin ainoa ekstra, mikä vähän on bummer, koska mä olisin halunnut kyllä nähdä niin kuin Van Damme haastatteluita ja niin kuin siltä kysyttäisiin, kuinka monta kiloa kokaiinia vedit tuota Double Teamin tekemisen aikana. Ja se sanoi, että vittu, ihan vitun monta. Se olisi niin kuin, se olisi jo kaiken rahan väärti. Kyllä, siinä oli Van Damme up the ass, ihan sikana Van Damme. Nämä kaikki Van Dammet tosiaan löytyy viiden tähden leffa divarista. 29 euroa on OVH sitten, että noin. Kannattaa hakea, jos keräät Van Dammeen, niin hakee ne vielä pois, koska nämä on ilmeisesti, ainakin osa näistä on myyty loppuun jo, niin tota noin, niin jos haluat keräilijän editionit hyllyyn, niin nyt on siinä sinun mahdollisuutesi. Minä suosittelen ainakin vilpittömästi. Jos et nyt kaikkea, niin ainakin joitain, koska niin minäkin tein sitten jo. Ai ai. Noniin, mutta hei, siinä tämänkertainen video. Mitä piditte? Pistä ihmeessä kommenttia ja tykkäystä, jos tykkäsit. Ja kysy ihmeessä, jos tuli jotain näistä leffoista tai muuten viiden tähden leffadivarista kysyttävää tai mistä muusta tahansa kysyttävää. Niin pistähän siihen kommenttia aina vaan. Ja hei, tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Mä teen aina näitä viiden tähden leffadivarin videoita silloin tällöin parin kuukauden jotain semmoista välejä. Ja tosiaan niin paljon muutakin videoja live-lähestöt tulee, niin kyllä te tiedätte. Niin kannattaa tilata kanava, jos tosiaan videojulkaisut ja kaikki tämmönen höpöttely hyvistä leffoista kiinnostaa, niin se on sinun juttusi. Mutta ei mitään, hei, minä toivotan teille oikein hyvää päivänjatkoa ja muistakaahan mennä poikkeen sinne viiden tähden leffadivariin. Sieltä löytyy hyviä vilimejä. Moro! Mama.